ja muutenkin, niin yllättääkö se silti kuitenkin, kun se ikään kuin... Hienoa leijonasana. Siis jos sä tarkoitat sitä, että sit kun ollaan niinku voitettu, että... No pelkästään mun mielestä kisojen aikana, missä tahansa te liikutte. Joo, niin kuin... kyllä se tietenkin, toi menee niinku, sit itse kisatapahtumassa, me ollaan aika hyvässä kuplassa tietyllä lailla. Fokus on siinä niinku tekemisessä, yritetään voittaa pelejä, kerää energiaa ja nytkin oli Rosendalessa mainiot puitteet, saati olla omassa rauhassa vähän kisahälinästä erillään, että et kyllä siellä pääsee keskittyä. Tietenkin se hallissa se fiilis oli sitten niinku huikea, siellä on sitä Suomi-paitaa kaikilla päällä ja tunnelma on hyvä. Niin sieltä sai sen fiiliksen, että ollaan enemmän niinku sillä framilla kotikisa, kotiyleisö, kuin ehkä sitten kun ollaan muualla. Mutta sitten se kaikki ulkopuolinen, niin mä luulen, ettei monikaan tiennyt sitä niin paljon, mitä siellä tapahtui. Että se vähän konkretisoituu sitten tuon mestaruuden jälkeen, kun päästiin sitten ekan kerran niin kaupungin. Kiitos Leijonatiimi. Totta kai sitten maanantai kansanjuhla tuolla Tampereella. Kiitos Tampere. Sitten, että kyllä se merkitsee, eikä siihen se ole joka kerta. Yhteistyökumppanit ja tuolla tämän Leijonen menestys nyt ei pelkästään tämän vaan viime vuosina ylipäätään on analysoitu joka Niemessä ja Notkossa joka kulmalta, mutta haluan vielä silti kysyä, että onko se ehkä joku semmoinen, kun te olette tietysti siellä joukkojen sisällä, joku yksityiskohta tai asia siellä taustalla, jota ehkä suuri yleisö ei ole hoksanut ajatella, että tämä on isokin juttu tämän koko paketin rakentamisessa. No, Mä tuon yhden näkökannan esiin, mikä oli niin aika hyvä, vähän semmoinen out of the box, mitä me ollaan ajatellut. Meillä oli mukana niin kuin tekemässä somea ja muuta, Martti Ylhä, huippuhiihtäjä entinen. Ja hän tuli vähän katsoa sitä niin kuin out of the box. Ja hänen analyysi oli se, että jo niin kuin noissa valmistavissa peleissä, Tanskan peleissä, Norjan peleissä, niin näki sen, että me valmistaudutaan jokaiseen otteluun samalla lailla. Eli on se MM-finaali tai valmistava, enää MM-kisoja pelattava ottelu, niin se valmistava prosessi on tismalleen sama. Ja me vähän niin kuin itse sitä kanssa mietittiin, että näinhän se menee. Että peleillä ei arvoteta niitä. Kaikki pelit on yhtä arvokkaat. Ja se tulee sitten tietenkin siitä kokonaisuudesta, miten millainen meininki ja fiilis ollaan saatu tuohon toimintaan ja arvostus kaikkien kohtaa, pelaajat, valmennusjohto, fysiot, lääkärit, kaikki niinku tavallaan se arvostus toisiaan kohtaan ja sitten tehdään sitä yhteistä juttua. Mutta lähestyminen on se sama joka päivä. Ei ole väliä mikä päivä on, että mun mielestä jatsa tulee. Oli se leirityksen alkupeli huhtikuussa Savonlinnasta tai sitten M-finaali. Teillä on pitkä kokemus paitsi näissä rooleissa myös pelaajana jääkiekosta. Ja jääkiekolaina on tietysti ja moni asia Kaukolan ulkopuolella niin kuin lätkän ympärilläkin on muuttunut niin kuin pitääkin. Mutta kun te nyt seuraatte tätä nykymenoa, vaikka tässä tänä keväänä, niin onko teidän välillä vähän sille, että hymähdätte, että on tämä nykyään aika erilaista tämä koko homma? No joo, on ja ei ole. Itse saanut olla silloin 95 voittamassa ekaa mestaruutta, mutta siis jotenkin se positiivinen energia kuitenkin tässä koko jutussa niin kuin, ei se ole muuttunut mihinkään. Totta kai ikäpolvet on tässä muuttunut, mutta se kuitenkin se peli on keskiö siellä ja se miten joukkue toimii. Mun mielestä sieltä se kuitenkin lähtee isosti. Että en mä sillä lailla näe, vaikka ajat on muuttunut ja nuoret on muuttunut erilaisiksi kuin mitä silloin oltiin joskus. Että Mites kyllä liittyy, sä oot sen joukkoon jotain hommia noista nuorista, joita kuitenkin valtaosa tuossa Leijonissakin oli, niin tuleeko sieltä energiaa? Siis tulee todellakin. Ihan mahtavia tyyppejä, ketä tässä on niinku kohdannut näinä vuosina, että ei ole niinku kenestäkään pahaa. Siis kaikki joukkojen jäseniä niinku suorastaan rakastaa, että et ei ole tylsää päivää. Se on myös yksi vahvuus, että jos säkin katot ihan mitä klippejä vaan, haastatteluja, niin tuleeko sun mielikuva, että jollakin olisi ollut huono päivä? Hyvä huomio. Ei. Et, ja aika monta haastattelua nimenomaan, että se ilmapiiri on just sitä positiivista meininkiä. Ja kyllähän noissa kisoista, vielä täytyy sanoa kotikisoista, että kyllähän lätkän kannustamisessa on myös semmoinen mun mielestä hienoa, että lätkän katsomus voi olla mikä pelipaita päällä vaan. Ja sä voit
halailla siellä. Se on niinku semmoinen positiivinen se lätkäkatsomo, että ei ole niinku ollenkaan aggressiivinen, että tietenkin tuossa sitten juhlinnassa ylilyöntejä tulee ja ne ylilyöntejä ei ole varmaan niinku lätkäfani. Sekin on elämä. Hei, meillä on tätä päätöserää meidän kellon mukaan nyt 28 sekuntia jäljellä, mutta mä nopeasti vielä kysyn teiltä. Voiko jääkiekon suosio vielä Suomessa kasvaa? Ensi vuonna toiset kotikisat, mestaruuksia tulee ja kaikki on kadulla. Mikä että? Totta kai. Ainahan se mahdollista on. Ainahan se mahdollista ja tämmöistä varmaan vielä edesauttaa sitä. Että... Ja mun mielestä se positiivinen energia niin kuin meidän joukkoja yritetään tehdä sitä, mutta myös koko kansalle ja faneille ja kaikille ihmisille Suomessa, niin, totta, niin sitä aina mahtuu enemmän tähän maailmaan. Mä uskallan, että mä puhun aika ison osan suomalaisista puolesta, niin ootte tuottanut iloa ja nautintoa. Että kiitos siitä ja kiitos vierailusta. Kiitos. Kiitos. Saa nähdä, mihin poika tästä päättyy, ainakin studion ulkopuolella innokkaita kuvanottajia lienee. Tämän aamun ja tämän viikon uutisaamut olivat tässä, joten ei muuta kuin kohta viikonloppua. Kiitos seurasta. Valomaa tiimi.